No me asuttiin aikaisemmin semmoisessa vanhassa rintamamiestalossa, missä oli vähän silleen, semmoinen tehtävälista oli jatkuva. Ja sitten me ajateltiin, että me haluttaisiin asua asunnossa, mistä meidän tarvitsee koko ajan huolehtia siitä, että mitä remontteja siihen on tulossa, vaan että voidaan aika huolettomasti sitten asustella siinä. Että vanhoissa on asuttu ja vanhoja on sitten remontoitu, mutta tämä oli meille uusi projekti. Tuttava perheillä on ollut ja siitä kans vähän ehkä niiden myötä innostuttiin siitä, että jos mekin uskallettaisiin rakentaa oma. Miksi päädyttiin omataloon, niin oltiin yhteydessä Heikki myyjä ja hän oli hyvin ystävällinen ja aktiivinen ja esitteli meille erilaisia omatalon kohteita. Käytiin yhtäkin kohdetta katsomassa ja hän niin kuin neuvoi alkuun, että millä tavalla meidän olisi hyvä lähteä siitä eteenpäin. Ja sitten kun oli tiedossa myöskin sille, että omatalon yhteistyöarkkitehti olisi siinä mukana, niin se tuntui semmoiselta turvalliselta ratkaisulta lähteä sitten eteenpäin. Heidän kauttaan sai oikeastaan koko ajan sitä semmoista vinkkiä ja neuvoa, että miten kannattaa tehdä ja missä vaiheessa mitäkin. Että. Ja tämmöiset, jos tuli mieleen, että ai tällainenkin, niin se onnistui niin kuin sujuvasti ja aikataulut niin kuin piti, meni oikein mukavasti. Minkä takia oma talo myöskin oli hyvä vaihtoehto, tämä niin sanottu muuttovalmis ratkaisu, niin siinä on turvallinen edetä, koska tietää, että se hinta on kiinteä, että siinä vaiheessa, kun me ollaan itse tehty liittymät ja maapohjatyöt, niin sen jälkeen jo tiedetään, mikä se budjetti tulee sitten olemaan. Että. Taloa kun lähdetään suunnittelemaan ja miettimään, niin mihin rakennetaan, minkälainen ja sitten tietysti se budjetti, eli mihin on minkälaistakin mahdollista rakentaa. Ja uskoisin, että omatalolta löytyy osaamista, tietotaitoa, saadaan jokaiseen paikkaan sopivanlainen talo sille perheelle, joka taloa suunnittelee ja haaveilee.